Ja sehän on kokkolalainen Per Günt, joka voitti viime vuonna Rockin SM:t. Yhtye on Trio ja se jatkaa tähän tyyliin.
All right.
Tässä on Oulu Radion lähetys ja tämä tulee suoraan Kuusrockista. Koska Mountainia nyt ei sitten saada esittää, niin tässä loppuillasta kuulemme sitten muun muassa Smäkkiä, jonka haltioimme tuossa aikaisemmin päivällä. Tämä on Oulu Radion lähetys ja lavalla kokkolalainen Per Günt. Thank you.
Thank you.
Radion suoraa lähetystä Kuusrockista täällä festivaalistudiossa. Lavaan vastapäätä Timo Sipola ja Timo Nykyri. Melkoista menoa ja jytinää tämä Bergyntin soitanto vai mitä Timoista se Nykyri? Kyllä tämä näyttää ja kuulostaa aika raskalta. Teillä on parasta aikaa lavalla yhtyen rumpali takoo rumpukepeillä kitaristin kitaraa, jonka kitaristi tässä äskettäin nakkasi tuohon lavalle. Nakkasi rumpupalikkaansa tuonne yleisön joukkoon sitä ennen tuhottuaan tuon kitaran noilla rumpupalikoilla. Ja tällä hetkellä tuolla lavalla ei ole yhtään ketään, vaan se on ihan tyhjä. Bergynt on mennyt sisälle. Yleisö taputtaa villisti ja haluaisi ilmeisesti kuulla Bergyntiä lisää. Saapas nähdä, miten tässä käy. Saapas näkee. Lavalle on syttynyt jo valot. Se on merkki siitä, että täällä alkaa hämärtää. Niin bändit näyttävät todella hieman paremmalta, kun saadaan vähän valoa tuonne lavalle. Kellohan on jo 5 minuuttia yli 9:30, että kyllä tässä tosiaan alkaa hämärtää. Nyt no ilmestyy herra Markus. Herra Markus Hänninen, speaker, ilmestyi lavalle ja alkaa ilmeisesti yleisön avustuksella houkutella Bergynttiä enkorea esittämään. Saapas nähdä onnistuu. Mistäs tämä enkore sana, onko se muuten ranskan kieltä, satutko tietää? Minä luulen, että se on ranskan kieltä. Olen kyllä jonkun verran rukenut ranskaa, mutta Encore se voisi olla ehkä. Joo, jep, mutta nyt Bergynt ilmeisesti taas kepittää raskasta, antaa mennä vaan. Ei ole Bergynt lavalla, tämä tulee nauhalta tämä musiikki, sitä ei tuo nykyrintippa nähnyt, kun on selin tuonne. Minä veikkaan, että tässä on kitaran langaton lehti, jota mies soittaa tuolla lavalla. Aivan oikein, mutta nyt puolialastomat Bergyntin miehet ilmestyvät sinne lavalle ja kyllä se vaan niin on, että ne tässä soittaa. Että pannaanpas lisää Bergyntiä. We'll be right back.
one more pill for pain. Mother, give me one more pill for pain. I've been drinking 3 days. I can give you good luck. Broken, don't take all the other drugs. To the head of my hand. Oh, baby, don't take no liquor and drugs. Oh, baby, don't take no liquor and drugs. Oh, baby, don't take no liquor and drugs. Siinä all night long, push me through this never been.